Oppitunti 1. Onnistuneet menetelmät. Hänen menetelmänsä onnistuivat kasvattamaan lehden levikkiä. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka innovatiiviset tekniikat voivat muuttaa julkaisun kattavuutta. Monia jäljiteltiin laajasti muissa julkaisuissa myöhemmin. Se osoittaa hänen strategioidensa vaikutuksen alalla. Täsmälleen. On tärkeää pysyä median kehityksen kärjessä. Ihmettelen, mitä erityisiä tekniikoita hän käytti houkutellakseen lukijoita. Haluaisin kuulla lisää hänen lähestymistavastaan sisällön luomiseen. Minä myös. Se voisi antaa meille oivalluksia omiin projekteihimme. Tutkitaanpa lisää hänen menetelmiään ja niiden kehittymistä. Oppitunti 2. Tapahtumasuunnittelu. Haluan kaiken olevan täydellistä tapahtumaa varten. Se on hienoa. Mitä muutoksia olet tehnyt tähän mennessä? Olen päivittänyt sisustuksen ja järjestänyt istuimet uudelleen sujuvuuden parantamiseksi. Nuo muutokset kuulostavat lupaavilta. Se luo kutsuvamman ilmapiirin. Toivon niin. Haluan todella, että kaikki tuntevat olonsa mukavaksi. Täysin. Mukavuus on avain mistä tahansa kokoontumisesta nauttimiseen. Olen myös suunnitellut muutamia hauskoja aktiviteetteja, jotta kaikki viihdyttävät. Se on upea idea. Sitouttava toiminta voi todella kohottaa kokemusta. Odotan innolla, kuinka kaikki yhdistyy. Oppitunti 3. Pukeutumisostokset. Katsotaanpa. Onko heillä mekkoa suosikkityylilläni? Se on hieno kysymys. Toivottavasti he tekevät. Tiedän, että rakastat tuota ilmettä. Kyllä, etsin aina jotain ainutlaatuista ja tyylikästä. Lyön vetoa, että löydämme sinulle jotain täydellistä. Odotan innolla, mitä vaihtoehtoja heillä on tarjolla. Pyydämme myyjältä apua, jos emme löydä etsimäämme. Hyvä idea. Suosituksia on aina kiva saada. Täysin. He yleensä tietävät parhaat saatavilla olevat kappaleet. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan muutamia mekkoja. Oppitunti 4. Huone näköalalla. Selvä, näytän sinulle huoneen näköalalla 9. kerroksessa. Se kuulostaa upealta. Rakastan huoneita, joista on upeat näkymät. Kyllä, maisemat ylhäältä ovat upeat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Voin vain kuvitella, kuinka kaunista sen täytyy olla. Mennään sinne ja katsotaan. Olen innoissani. Kaunis näkymä voi todella parantaa oleskeluasi. Täysin. On mukavaa, että on rentouttava paikka nauttia. Lisäksi se on hyvä ottaa valokuvia matkan muistoksi. Kyllä. Vangitaan upeita muistoja yhdessä. Oppitunti 5. Asteittainen intensiteetti. Aamulla meidän tulisi lisätä harjoittelun intensiteettiä asteittain. Tuo on hyvä ehdotus. Se auttaa estämään vammoja ja valmistaa kehoamme. Täsmälleen. Hitaasti aloittamalla voimme rakentaa kestävyyttä tehokkaasti. Arvostan tätä lähestymistapaa, se tekee harjoituksesta nautinnollisempaa. Kyllä, kyse on oikean tasapainon löytämisestä haasteen ja mukavuuden välillä. Odotan innolla rajojen työntämistä asteittain yhteen. Seurataan edistymistämme motivoidaksemme toisiamme.
Hieno idea. Parannusten näkeminen inspiroi meitä. Tässä onnistunut ja terveellinen treeniohjelma. Oppitunti 6. Tutki omin ehdoin. Oletko koskaan ajatellut, kuinka mahtavaa on tutkia maailmaa omin ehdoin? Täysin. Itsenäisessä matkustamisessa on jotain vapauttavaa. Kyllä. Voit valita määränpääsi ja viipymäsi ajan. Täsmälleen. Se mahdollistaa spontaaneja seikkailuja ja ainutlaatuisia kokemuksia. Lisäksi voit räätälöidä matkasi kiinnostuksesi mukaan ilman kompromisseja. Rakastan sitä joustavuutta. Se saa jokaisen matkan tuntumaan henkilökohtaisemmalta ja erikoisemmalta. Ehdottomasti. En malta odottaa seuraavaa yksin seikkailuani löytääkseni uusia paikkoja. Minä myös. Mielestäni se on hyvä tapa oppia ja kasvaa. Jaetaan vinkkejä yksin matkustamiseen, kun voimme. Oppitunti 7. Läheiset nähtävyydet. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se kävelymatkan päässä täältä? Kyllä, se on. Se on vain lyhyen kävelymatkan päässä, mikä on täydellinen. Hienoa. Rakastan tutkia paikkoja, jotka ovat lähellä. Minä myös. Kävelyllä näet paljon muutakin kuin ajamisen. Täsmälleen. Lisäksi voimme nauttia maisemista matkan varrella. Kyllä. Löydän aina pieniä piilotettuja helmiä kävellessäni. Tehdään suunnitelma tarkistaa se lounaan jälkeen. Kuulostaa hyvältä. Odotan sitä innolla. Otetaan aikaa ja nautitaan todella tunnelmasta. Oppitunti 8. Sopimuksen yksityiskohdat. Huomasin, että sopimuksesta puuttuu erityisesti irtisanomisaika. Kyllä, se on ratkaiseva seikka, joka meidän on selvennettävä. On tärkeää tietää, mitä molemmilta osapuolilta odotetaan. Täysin. Selkeä viestintä voi auttaa välttämään väärinkäsityksiä myöhemmin. Pitäisikö meidän ottaa yritykseltä lisätietoja? Kyllä, mielestäni olisi viisasta saada kaikki kirjallisesti. Laaditaan sähköposti, jossa käsitellään huolenaiheitamme. Hyvä idea. On parempi olla aktiivinen näissä asioissa. Haluan varmistaa, että olemme molemmat suojattuja tässä sopimuksessa. Oppitunti 9. Museosuositukset. Missä museossa suosittelisit vierailevan täällä ollessamme? Tiedemuseossa on niin monia interaktiivisia näyttelyitä, se on upeaa. Kuulostaa tosi hauskalta. Rakastan käytännön kokemuksia. Kyllä. Voit oppia niin paljon samalla kun pidät hauskaa. Olen ehdottomasti kiinnostunut tarkistamaan sen. Tehdään suunnitelma mennä sinne tänä viikonloppuna. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan kaikkiin näyttelyihin. Minä myös. Se on täydellinen tapa viettää päivä. Katsotaan, tapahtuuko heillä erityisiä tapahtumia, kun vierailemme. Oppitunti 10. Trooppinen paratiisi. Se oli uskomatonta. Rannat olivat upeita, ja ihmiset olivat niin ystävällisiä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan paikkoja, joissa on vieraanvarainen tunnelma. Kyllä. Paikalliset tekivät kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman.
Voin kuvitella. Ystävällinen tunnelma on suuri ero matkoilla. Maisemat olivat henkeä salpaavat, kristallinkirkas vesi ja pehmeä hiekka. Vau! Kuulostaa täydelliseltä pakokohteelta. Suosittelen vierailua. Rakastaisit sitä siellä. Lisään sen ehdottomasti matkalistalleni. Suunnitellaan yhdessä matkaa joskus. Oppitunti 11. Myyntitavoitteet. Mitä mieltä olet tämän vuosineljänneksen myyntitavoitteistamme? Ne näyttävät saavutettavissa olevilta, mutta tarvitsemme uusia strategioita saavuttaaksemme ne. Olen samaa mieltä. Innovaatiot voivat todella auttaa meitä erottumaan joukosta. Ehdottomasti. Aivoriihimme luovia ideoita myyntimme tehostamiseksi. Kyllä. Tuore näkökulma voi johtaa jännittäviin tilaisuuksiin. Mielestäni meidän pitäisi myös harkita asiakaspalautetta parannuksia varten. Se on hieno pointti. Asiakkaidemme ymmärtäminen on avain menestykseen. Järjestetään kokous, jossa keskustellaan strategioistamme yksityiskohtaisesti. Kuulostaa hyvältä. Kuuntelen mielenkiinnolla kaikkien ajatuksia. Oppitunti 12. Mount Everest. Tiesitkö, että Iowan osavaltio tarkisti Mount Everestin korkeutta vuonna 1999? Todella. En tiennyt sitä. Mikä oli uusi mittaus? He päivittivät sen 29 028 jalasta 29 029 jalkaan. Se on kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka mittaukset voivat muuttua ajan myötä. Kyllä, se osoittaa, kuinka tärkeitä tarkat tiedot ovat maantieteessä. Ihmettelen, mikä johti tarkistamiseen. He käyttivät kehittyneempää tekniikkaa mitatakseen sitä tarkemmin. Se on vaikuttavaa. On erittäin tärkeää saada mahdollisimman tarkkoja tietoja. Täysin. Tieto tällaisista ikonisista maamerkeistä kehittyy jatkuvasti. Oppitunti 13. Kestävyyden parantaminen. Se on upea idea. Se auttaa parantamaan yleistä kestävyyttäsi. Kyllä, uskon, että se on välttämätöntä hyvän terveyden ylläpitämiseksi. Johdonmukainen harjoittelu voi johtaa merkittäviin parannuksiin ajan myötä. Täsmälleen. Asteittainen edistyminen on avainasemassa kestävyyden rakentamisessa. Mitä erityisiä harjoituksia aiot sisällyttää? Olen ajatellut lisätä intervalliharjoittelun rutiineihini. Se kuulostaa tehokkaalta. Se on loistava tapa haastaa itsesi. Kyllä, ja se pitää harjoitukset mielenkiintoisina ja mukaansatempaavina. Tuetaan toisiamme kuntotavoitteidemme saavuttamisessa. Oppitunti 14. Viikkorutiini. Pyrin harjoittelemaan 3 kertaa viikossa. Se on vaikuttavaa. Johdonmukaisuus on todella tärkeää edistymisen kannalta. Kyllä. Huomaan, että säännöllisen aikataulun asettaminen auttaa pitämään minut vastuullisena. Olen samaa mieltä. On helpompi pysyä sitoutuneina, kun on rutiini. Harjoittelen yleensä noin tunnin joka kerta. Se on vankka aika. Se mahdollistaa hyvän harjoitusten yhdistelmän. Täsmälleen. Pyrin harjoittelemaan sekä kardio- että voimaharjoittelua. Se on loistava lähestymistapa yleiskuntoon. Suunnittelemme istuntojamme yhdessä pitämään toistemme motivoituneita. Oppitunti 15. Pizzailta.
Ostetaan kotitekoisen pizzan ainekset. Kuulostaa mahtavalta. Mitä täytteitä meidän pitäisi hankkia? Mielestäni meidän pitäisi valita klassisen pepperonin ja joidenkin kasvisten kanssa. Kyllä, kuulostaa herkulliselta. Rakastan hyvää makuyhdistelmää. Täytteenä pitäisi saada myös tuoretta mozzarellajuustoa. Täysin. Tuorejuusto tekee eron maussa. Älkäämme unohtako kastiketta, se on hyvän pizzan pohja. Tietenkin. Hieno tomaattikastike yhdistää kaiken. Odotan innolla pizzailtaamme. Oppitunti 16. Muistojen vaaliminen. Tuo on hyvä ehdotus. En tarvitse fyysisiä esineitä säilyttääkseni muistoja. Olen täysin samaa mieltä. Muistot voivat olla paljon merkityksellisempiä kuin asiat. Täsmälleen. Jaetut kokemukset ja hetket tuntuvat arvokkaammilta. Kyllä. Ne muokkaavat keitä me olemme ja kuinka suhtaudumme maailmaan. Rakastan kuinka matkustaminen luo kestäviä muistoja ilman matkamuistoja. Täysin. Kyse on tarinoista, joita keräämme matkan varrella. Keskitytään luomaan ainutlaatuisia kokemuksia tavaroiden keräämisen sijaan. Se kuulostaa täydelliseltä. Tehdään lista toiminnoista, joista haluamme nauttia. En malta odottaa, mihin seikkailumme vie meidät. Oppitunti 17. MM-kisat. Tiesitkö, että yksi ensimmäisistä säännöllisesti järjestettävistä maailmanmestaruuskilpailuista oli lajimme? Todella. Se on kiehtovaa. Mikä urheilulaji se oli? Se oli soutu, ja kilpailija nimeltä Hanlon oli tavallinen voittaja. Vau, se on vaikuttavaa. Sen on täytynyt olla melko arvostettu tapahtuma. Täysin. Voittaminen tällä tasolla vaatii valtavaa omistautumista ja taitoa. Voin vain kuvitella paineita menestyä hyvin sellaisissa kilpailuissa. Kyllä, mutta se tuo myös ylpeyden tunnetta edustaa maatasi. Ehdottomasti. On innostavaa oppia urheilumme historiasta. Katsotaan, onko noista varhaisista mestaruuskilpailuista dokumentteja. Oppitunti 18. Junien myöhästymiset. Juna saapuu pian, mutta he sanoivat, että se on vähintään tunnin myöhässä. Olen pettynyt, odotin todella innolla lähtöä ajoissa. Ymmärrän. Viivästykset voivat olla niin turhauttavia, varsinkin kun olet innostunut matkustamisesta. Täsmälleen. Se katkaisee suunnitelmamme loppupäiväksi. Ehkä voimme käyttää tämän lisääjän nappaamaan välipalan tai juoman. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Se saattaa auttaa tekemään odottamisesta nautinnollisempaa. Lisäksi voimme jutella ja hyödyntää aikaamme täällä. Totta. Vietän mieluummin aikaani tuottavasti kuin vain istuen. Pidetään mieli virkeänä ja hyödynnetään tilanteesta. Oppitunti 19. Pakoon valmistautuminen. Suurin osa lomastamme on nyt sovittu. Se on hieno uutinen. Tarvitseeko meidän tuoda jotain erityistä? Mielestäni meidän pitäisi pakata jotain välipaloja matkalle. Hyvä idea. Välipalat käsillä pitävät meidät virkeinä. Älä myöskään unohda uimavarusteitamme.
Ranta kutsuu. Oikein. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan veden äärellä ja nauttimaan auringosta. Se tulee olemaan niin virkistävä tauko rutiineistamme. Ehdottomasti. Olen niin innoissani tästä yhteisestä seikkailusta. Tehdään tarkistuslista varmistaaksemme, ettemme unohda mitään. Oppitunti 20. Alkoholitietoisuus. Toisaalta alkoholia voi nauttia kohtuudella, mutta sillä on myös huonot puolensa. Kyllä, on tärkeää arvostaa sitä vastuullisesti. Alkoholi on huume, jota voidaan käyttää väärin, mikä johtaa erilaisiin terveysongelmiin. Täsmälleen. On tärkeää olla tietoinen mahdollisista seurauksista. Vastuullista juomista koskeva koulutus voi auttaa estämään väärinkäyttöä. Olen täysin samaa mieltä. Avoin keskustelu aiheesta on välttämätöntä. Edistäkäämme terveellisiä tapoja ystävien ja perheemme keskuudessa. Kyllä. Maltilliseen käyttöön kannustaminen voi edistää turvallisempaa ympäristöä. Yhdessä voimme vaikuttaa siihen, miten ihmiset suhtautuvat alkoholiin. Oppitunti 20. Haasteiden voittaminen. Aluksi se oli haastavaa, mutta miten se osoittautui sinulle? Se oli aluksi hieman vaikeaa, mutta opin paljon prosessin aikana. Se on hienoa kuulla. Haasteiden voittaminen auttaa meitä kasvamaan. Täsmälleen. Jokainen este opettaa meille arvokkaita opetuksia. Ihailen sinnikkyyttäsi. Se osoittaa luonteen todellista vahvuutta. Kiitos. Uskon, että jokainen takaisku on mahdollisuus kasvuun. Juhlitaan edistystämme, olipa se kuinka pieni tahansa. Täysin. On tärkeää tunnustaa saavutuksemme. Olen ylpeä meistä molemmista, että olemme selviytyneet vaikeista ajoista. Oppitunti 22. Mukavat nukkumisjärjestelyt. Huomasin, että mainitsit tarvitsevasi mukavamman sängyn. Kyllä, minulla on ollut viime aikoina nukahtamisvaikeuksia. Huomioi. Järjestän vaihtamisen mukavampaan huoneeseen. Kiitos. Hyvät yöunet tekevät suuren eron. Täysin. Se on välttämätöntä terveydellemme ja hyvinvoinnillemme. Arvostan apuasi tämän säädön tekemisessä. Tietenkin. Varmistamme, että sinulla on kaikki mitä tarvitset levolliseen oleskeluun. Se kuulostaa täydelliseltä. Odotan hyvät yöunet. Olet sen ansainnut. Lepo on tärkeää, varsinkin pitkän päivän jälkeen. Oppitunti 23. Kulttuuririkkauden tutkiminen. Olen innoissani elävästä kulttuurista ja herkullisesta ruuasta. Oikein. Anna minun tarkistaa lentoaikataulu, jotta voimme suunnitella matkamme. Hyvä idea. Haluan hyödyntää aikamme tutkimiseen. Kyllä, paikallisen keittiön kokeminen on aina matkoillani kohokohta. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan kaikkia perinteisiä ruokia. Minä myös. Jokainen ateria kertoo tarinan kulttuurista. Tehdään lista paikoista, joissa haluamme käydä siellä ollessamme. Täysin. Mitä enemmän suunnittelemme, sitä rikkaampi kokemuksemme on. Odotan innolla, että pääsen vangitsemaan kaikki muistot, joita teemme. Oppitunti 24. Pelkojen voittaminen.
Olin innoissani, mutta myös peloissani lähestyessämme kyytiä. Ymmärrän. On normaalia pelätä hieman ennen kuin kokeilee jotain uutta. Pidin äitini kädestä, kun kävelimme sisäänkäynnille. Se on lohdullinen ele. Se auttaa, kun rinnallasi on joku tukena. Täsmälleen. Hänen rohkaisunsa sai minut tuntemaan oloni rohkeammaksi. On hienoa, että sait tämän tuen, se voi muuttaa kaiken. Kun pääsimme kyytiin, kaikki pelkoni katosivat. Se on hämmästyttävää. Pelkojen kohtaaminen voi johtaa tällaisiin palkitseviin kokemuksiin. Olen iloinen, että otin askeleen, siitä tuli niin hauskaa. Oppitunti 25. Uravalinnat. Halusitpa sitten olla tehdastyöläinen tai kalastaja, vaihtoehtoja on niin monia. Kyllä. Voit esimerkiksi tehdä vaatteita tai rakentaa siltoja. Täsmälleen. Jokainen urapolku tarjoaa ainutlaatuisia haasteita ja palkintoja. On tärkeää valita jokin asia, josta olet intohimoinen. Samaa mieltä. Täyttymisen löytäminen työssä voi johtaa onnellisempaan elämään. Lisäksi on jännittävää pohtia tulevia mahdollisuuksia. Kyllä. Tutkitaan yhdessä erilaisia uravaihtoehtoja. Se kuulostaa hienolta. Voimme inspiroida toisiamme matkan varrella. Täällä voit selvittää, mikä todella tekee meidät onnelliseksi urallamme. Oppitunti 26. Pelisäännöt. Tässä tilanteessa, jos pelaaja tekee virheen, erotuomarin on määrättävä hänelle rangaistus. Se on hyvä pointti. Tuomari valvoo pelin sääntöjä oikeudenmukaisuuden varmistamiseksi. Täsmälleen. Ilman rangaistuksia pelaajat eivät ehkä ota sääntöjä vakavasti. Se pitää pelin kilpailukykyisenä ja rohkaisee pelaajia pelaamaan sääntöjen mukaan. Arvostan aina, kun erotuomarit noudattavat vaatimuksiaan. Kyllä, johdonmukaisuus on avainasemassa pelin eheyden ylläpitämisessä. Ja se auttaa pelaajia ymmärtämään rajat, joita heidän on noudatettava. Täysin. Selkeät säännöt tekevät kaikille nautinnollisemman kokemuksen. Katsotaan pian ottelu yhdessä ja katsotaan kuinka erotuomarit hoitavat pelin. Oppitunti 27. Ensikertakäynnit. Oletko käynyt jossakin heistä aiemmin? Ei, se on ensimmäinen kerta. Olen innostunut tutkimaan. Se on mahtavaa. Uusien paikkojen kokemisessa on jotain erityistä. Olen samaa mieltä. En malta odottaa, että näen mitä heillä on tarjottavanaan. Oletko etsinyt tiettyjä nähtävyyksiä, joissa haluat käydä? Kyllä. Olen erityisen kiinnostunut paikallisesta kulttuurista ja ruuasta. Se kuulostaa fantastiselta. Ruoka on tärkeä osa mitä tahansa matkaa. Ehdottomasti. Haluan kokeilla kaikkia paikallisia herkkuja. Tehdään yhdessä lista maistuvista ruuista ja käyntikohteista. Oppitunti 28. Käsilaukkujen ostaminen. Hei! Kuulin, että haluat ostaa uuden käsilaukun. Kyllä, olen katsellut muutamia malleja, jotka kiinnittivät huomioni. Se kuulostaa jännittävältä. Mihin tyyliin sinä kallistut? En ole vielä varma. Harkitsen sekä satunnaisia että muodollisia vaihtoehtoja. On hienoa,
että käsilaukussa on monipuolisuutta. Täsmälleen. Haluan jotain, jota voin käyttää erilaisiin tilaisuuksiin. Oletko löytänyt merkkejä, joista pidät erityisesti? Katselen paria suunnittelijaa, mutta olen avoin ehdotuksille. Katsotaan yhdessä muutama myymälä ja katsotaan mitä löydämme. Oppitunti 29. Myöhäisen kassan pyyntö. Erinomainen. Voinko pyytää myöhäistä uloskirjautumista oleskelulleni? Kyllä, voimme järjestää sen puolestasi puoleen päivään asti. Se olisi täydellinen. Se antaa minulle ylimääräistä aikaa rentoutumiseen. Täysin. On mukavaa viedä asioita hitaasti lähtöpäivänä. Arvostan joustavuutta. Se todella parantaa kokemustani. Pyrimme aina majoittaa vieraamme mahdollisimman paljon. Se on hienoa kuulla. Se saa minut tuntemaan oloni arvostetuksi asiakkaana. Haluamme sinun nauttivan oleskelustasi ja lähtevän upein muistoin. Olen varma, että teen. Kiitos, että olet niin avulias. Oppitunti 30. Luomutuotteet. Pidätkö enemmän luomutuotteista, kun ostat elintarvikkeita? Kyllä, se on terveellisempää ja maistuu paremmalta kuin perinteiset vaihtoehdot. Olen täysin samaa mieltä. Luomuhedelmillä ja vihanneksilla on paljon enemmän makua. Täsmälleen. Lisäksi se on ympäristön kannalta parempi. Se on myös minulle tärkeä tekijä. Kestävien käytäntöjen tukeminen on elintärkeää. Täysin. Minusta tuntuu hyvältä, kun tiedän, että teen terveellisempiä valintoja. Tehdään viikonloppuna retki maanviljelijämarkkinoille. Hieno idea. On mukavaa poimia tuoreita, paikallisia tuotteita. En malta odottaa, että pääsen näkemään mitä kaudella on tulossa. Oppitunti 31. Nähtäviä maamerkkejä. Onko jotain maamerkkejä, joita minun pitäisi tarkkailla tutkiessani? Kyllä, ohitat suuren ostoskeskuksen matkallasi puistoon. Se kuulostaa hyvältä paikalta pysähtyä tauolle. Ehdottomasti. Se on loistava paikka tehdä ostoksia tai napata jotain syötävää. Onko lähistöllä myös historiallisia kohteita? Kyllä, kaunis museo on vain muutaman korttelin päässä. Haluaisin tarkistaa sen. Museot ovat aina kiehtovia. Täysin. Ne tarjoavat niin rikkaan käsityksen paikallisesta kulttuurista. Varmistetaan, että sisällytetään ne matkasuunnitelmaamme. Oppitunti 32. Kahvin suodattimet. Kahvinsuodattimet ovat loppumassa. Saako niitä myös kun lähdet ostoksille? Tietenkin. Varmistan, että lisään ne luetteloon. Kiitos. En voi aloittaa päivääni ilman kahvia. Ymmärrän täysin. Kahvi on välttämätön hyvään aamuun. Kyllä. Se asettaa sävyn loppupäivälle. Otan vähän ylimääräistä siltä varalta, että loppuu taas. Se on fiksu idea. Parempi valmistautua. Kirjoitan sen muistiin, jotta en unohda. Oppitunti 33. 4H-klubit Yhdysvalloissa. Tiesitkö, että Yhdysvalloissa 4H-klubit ovat nuorisojärjestöjä, jotka kannustavat viljelyyn ja maatalouteen? Kyllä, minusta on kiehtovaa,
kuinka he saavat nuoret mukaan toimintaan. Se on loistava tapa opettaa heille vastuullisuutta ja kovaa työtä. Täysin. Se auttaa heitä myös kehittämään arvokkaita elämäntaitoja. Pidän siitä, että he keskittyvät myös yhdyskuntapalveluun. Kyllä. Se juurruttaa yhteenkuuluvuuden ja ryhmätyön tunnetta. Meidän pitäisi tutkia enemmän 4H-ohjelmia ja niiden vaikutuksia. Hieno idea. Olisi mielenkiintoista nähdä, miten ne toimivat. Katsotaanpa paikallisia klubeja ja katsotaan, mitä he tekevät. Oppitunti 34. Lisäpyyhkeet ja tyynyt. Voisitko itse asiassa tarjota ylimääräisen pyyhkeen ja tyynyn lisävieraalle? Kyllä, voimme järjestää sen sinulle ilman ongelmia. Kiitos. On hienoa, että heille on kaikki valmiina. Täysin. Haluamme tehdä vierailustasi mahdollisimman mukavan. Arvostan sitä todella. Se osoittaa suurta huomiota yksityiskohtiin. Siihen pyrimme. Mukavuus on meidän tärkein prioriteettimme täällä. Olen varma, että vieraani arvostavat myös lisämukavuuksia. He tuntevat olonsa kotoisaksi näiden lisättyjen yksityiskohtien ansiosta. Kiitos vielä kerran niin mukautumisesta. Oppitunti 35. Naisten äänioikeus. Sodanvoitto muutti monien ihmisten asenteita naisten oikeuksia kohtaan. Kyllä, ihmisten asenteet kannattivat yhä enemmän naisten äänioikeutta. On vaikuttavaa, kuinka merkittävät tapahtumat voivat muuttaa yhteiskunnan näkemyksiä. Täysin. Tasa-arvotaistelulla on syvät juuret historiassa. Ihailen niiden rohkeutta, jotka taistelivat näiden oikeuksien puolesta. Kyllä. Heidän päättäväisyytensä tasoitti tietä tuleville sukupolville. On tärkeää muistaa ja kunnioittaa heidän panoksensa. Ehdottomasti. Historiamme ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan oikeuksiamme tänään. Tuetaan jatkossakin tasa-arvoisia oikeuksia kaikille. Oppitunti 36. Kesämuistoja. Kesä oli upea, todella. Minne menit ja millainen kokemus oli? Vierailin rannikolla ja vietin suurimman osan päivistäni rentoutuen rannalla ja nauttien auringosta. Se kuulostaa ihanalta. Ranta on täydellinen pakopaikka, varsinkin kuumina kesäkuukausina. Kyllä, oli hienoa rentoutua ja nauttia aaltojen äänestä. Se todella auttoi minua latautumaan. Voin kuvitella. Oletko kokeillut uusia aktiviteetteja ollessasi siellä? Täysin. Menin snorklaamaan ensimmäistä kertaa, ja se oli kuin olisi tullut aivan uuteen maailmaan veden alla. Vau, sen on täytynyt olla uskomatonta. Meren elämän tutkiminen voi olla niin kiehtova kokemus. Kyllä, ja nautin myös paikallisista merenelävistä, jotka olivat tuoreita ja herkullisia. Lopulta kuulostaa siltä, että sinulla oli täydellinen kesäloma täynnä seikkailua ja rentoutumista.